alkaa olla isä ja tytär samankokoisia ja sama ilmehän niillä on, kuten näkyy. Kieli vaan eri asteen kulmassa. Ne on kyllä paita ja pylly. Siinä on Dara, sinä just. Ja siinä on Deimos. Deimos. Ei oo ihan hirveesti koko eroa. Nyt kun rupesin katsomaan, niin... Joo, Daran piti tehdä uima-allas tosta meidän juomakupista, nyt väsyttää. Siinä on mitä jäi jäljelle. Varmaan 5 litraa. Mutta laminaatistahan saa oikein hyvä luistelukentä. Nätti tyttö on, pitkä kieli. Ette te saa sitä kissan ruokaa. Tämmösiä aarteita. Täällä on useampikin tyrkylä. Se on Zeus. Zeukki. Söpö. Oh. Osaa mennä maahan. Ne niin hyvä sitten.